No niin, hyvää perjantaita ja alkavaa viikonloppua vaan taas. Tuossa taas makkaratestiä ja eikö jatketa makulihan linjalla, kun sille päästiin eilen tuossa. Että nyt olisi vuorossa sitten makulihalta olivia intia ja sitten olisi vielä olivia Meksiko. Eli tällaisia olisi tällä kertaa luvassa. Tosiaan. Eiköhän mennä suoraan testiin tästä. Tosiaan ensin on tätä olivia intiaa. Tästä väristä jo huomaa, että tässä saattaa todennäköisesti kurria olla. Että maistetaanpas. Karimaiset maut täältä kyllä tulee hyvin heti. Jotain tässä tökkii hieman vastaan, mutta ei hirveästi, mutta hieman kuitenkin. Rakenne on samalla niin kuin näissä aiemmissa oli. Elikkä hieman karkeahko, mikä rouheaksi tätä varmaan nimetä. Tosiaan. Rasva ei tirsku puraistessa, mutta ihan maukasta kamaa. Ei mitenkään huonoa silti. Tosiaan, vastaanpa sinapin kerran. Sinappina on taas, tällä kertaa on Turun vihreä, eli mietoa. Tosiaan. Sinappi sopii oikein mukavasti tähän. Ehkä tämähän kaipaisi hieman voimakkaampaa sinappia, mutta tällä mennään nyt tällä kertaa. Paketti sanoo, että tässäkin olisi lihaa. Se 6%. Se olisi suomasta porsaan lihaa. Rasvaa on 22 grammaa. Protskua 13 grammaa ja iilareita 0,4 grammaa. Ja tosiaan, tässä oli karimaisia makuja ja värikin jo antaa, että on kurkuma ja mitä liian muuta antamassa tuota väriä. Mutta ihan syötävää, mutta ei niin hyviä kuin esimerkiksi Italian tai Brasilian versiot oli. Hieman jää siitä, mutta massa todennäköisesti on samaa. Hyvin lihaisaa kuitenkin. Tosiaan tälle arvonneksi sellainen 3.25/5. Eli tosiaan ihan ok kama kuitenkin. Jotain tuossa tökkäs vastaan omiin makuaistiin, mutta eipä tuo nyt niin hirveä asia. Sitten oli tämä Meksikon versio. Tästä huomaa taas väristä, että tässä on näköisesti jotain chiliä ja pippureita. Tämä värikin antaa jo olettaa sitä. Joo. Heti purastessa tulee chiliä ja pippureita. Ihan mehukasta ja tässäkään ei rasva tirsku. Ja tosiaan toi liha on makamassa. Tosiaan tätä syö ihan innolla tuon massankin takia jo melkein. Joo, tosiaan tuossa maustetaan ihan mukavasti. Maistetaanpas sinapin kerran. Sinappi ei välttämättä tälle sovi niin hyvin. Se sotkee hieman noita mausteiden makuja. Mutta ei tämä huonone siitä huolimatta. Mutta ei välttämättä paranekaan. Ne oli melkein näin ihan irrallaan mukavampaa. Paketti sanoo tästä. 6% tässäkin lihaa. Rasvaa 21 grammaa. Protskua, protskua on 13 grammaa ja hiilareita on 1 gramma. Ja tosiaan tällaisessa on sitten sellainen 3,5. Elikkä sanoisin, että se on tuon Italian version tasoa. Molemmat oli oikein hyviä. Ja tosiaan tällä kertaa
Intia, toi Meksikoversio, meidän ei ole sekoilla tässä, niin Meksikoversio vei voiton 3.5 ja hitus vähemmäksi jäi tämä Intian versio, perhana. Jostain kummasta meinaa mennä kokonaan sekaisin. Tosiaan tässä on jotain kurrimaista ja täällä on taas chiliä ja muuta. Ja tosiaan Meksikolle voitto ja Intia jää kakkoseksi, mutta molemmat on ihan ok kamoja. Tosiaan nämä saattaa olla ihan maistamisen arvoisia kamoja, jos vastaa jossain tulee mukavaa hintaa. Että tosiaan sellaista. Ja hyvät viikonloput kaikille.